Ja niin on lauantai muuttunut sunnuntaiksi ja Tampereen urheiluautoilijat toivottaa odottamansa 10 000 katsojaa tervetulleeksi 10-vuotis Ahveniston vauhtipäiviin. Torvisoittokunta soittaa tervetuliaissoiton. Tietysti runsasta yleisöä toivovat myös kaikki kauppiaat, jotka ovat tänne kertyneet tavaroitaan myymään. Eikä kekseliäisyydellä ole rajoja silloin, kun yleisötapahtumaan tullaan. Aurinkoinen sää suosii tällä kertaa Tampereen urheiluautoilijoita ja niinpä myös naiset ovat vähissä pukineissa. Tietysti urheiluautoilijoilla oli myöskin oma shoppinsa. Ja on koittanut sunnuntaipäivän ensimmäisen lähdön aika. Se on Formula 3, Formula Super VV:n ja Formula 2-tonnisten SM-lähtö. Siinä ovat mukana Tuomo Alitalo, Reima Söderman, Jorma Airaksen, Leo Hatjasalo, Harri Rindel, Heikki Myllymaa, Terho Kuparinen, Jari Koiranen, Matti Myllykylä, Juha Varjosaari, Aulis Virtanen ja kärkien syöksyjä Jari Koiranen. Tässä formuloitteen SM-lähdössä ajettiin 10 kierrosta ja sen voitti Jari Koiranen ajalla 13.12.31. Toiseksi selvitti itsensä Tuomo Alitalo ajalla 13.13.85 ja Jorma Airaksinen ajoi itsensä kaiteeseen teloten autonsa. Sunnuntain toinen lähtö oli vakioautojen ryhmä B ja 5, alle 850 ja alle 2 tonnisten yhteislähtö. Ja edestä lähtevät tietysti isommat autot. Siinä Kari Vesalan Ilskusta, Vic Helgesna, Pekka Korkeakoski, Veijo Väätäinen, Jarmo Meriläinen. Kärkin syöksähti helpoin tuntuisesti Helgesna Pemarille. Pekka Korkeakoski peesasi Turbo Escortilla. Suolenkille laskettaessa Helgesnapilla on jo muutama kymmenen metrin etumatka Pekka Korkeakoski. Tämä Helgesnapin bemari oli se sama, millä hän osallistui Supersalon luokkaan. Ja pikkuluokassa oli tunnelma. Yli 20, alle 850 autoa oli lähdössä. Thank you.
Pikkuluokan kärjessä on Pentti Rantanurmi Kari Laakson seuratessa. Kolmantena tulee numerolla 10 Juhani Haapala ja neljäntenä Arto Männistö. Jälkijoukkoa vetää Kari Myllylä impillään. Omassa ylhäisessä yksinäisyydessään Esko K. Virtanen Hondalla. Tässä on Kari Myllylä saanut hieman siipeensä. Tässä johdossa numerolla 3 Pentti Rantanurmi. Toisesta ja kolmannesta sijasta käyvät Kari Laakso ja Paavo Kuittinen tiukkaa kilpailua. Pekka Korkeakoski yrittää liikaa ja pyörähtää. Lähdön voitti siis Pentti Rantanurmi Finlord Sambeamilla ajalla 13.07.19. Tässä toiseksi tullut Kari Laakso niin ikään Sambeamilla ajalla 13.19.81, siis selvät erot. Ja olemme siirtyneet päivän kolmanteen lähtöön. Formula VV 1013 ja Formula VV 1016 yhteislähtö edessä 10 kierrosta. Korkeakoski pyörähti. Pensalan ja Tauno Laineen välinen kaksinkamppailu. Lähdön voitti Sami Pensala ajalla 14.12.88 ja tässä numerolla 2 näkynyt Tauno Laine sijoittui toiseksi sekunnin Pensalalle hävinneen.